No niin, poika. Nyt tulee tosikoitos. Oot rohkeus. Skeittailet hansupurilaiseen ja takas. Alasti. Kujalasti. Kaikki pois. Tytöthän näkee mun pippelin. Ai, vai niin. No sitten tulet saamaan nimen ikuinen Hannari. Aamuisin mä toivotan sulle huomenta, Hannari. Sit sun häissä kuuluu. Maat, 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 maat. Tykkäänkin pojista. Älkää katsoko tuota. Pysähdys siveellisyyden nimissä! Pojat, ennen ruokaa luetaanpa ruokarukous. Tämä on mahtava... Pippeli. Mahtava pippeli. Amen.